Ani, no? Onks kukaan koskaan sanonut sua hulluks? Ei oo. Onks sua? Joo. Kui? No en mä tiedä miksi. Millaisissa tilanteissa on sanottu no, siis hulluks? Niinku, jos mä, miten mä sanoisin, niinku, en mä nyt energinen oo, mutta mä oon sanonut, että niinku, mä koko ajan niinku, on tekemässä jotain ja sanomassa jotain. Mun koko ajan niinku, suu käy. Sä sanotaan energisyydeksi. Okei, okay, no anyway, niin se tulee vain koko ajan jotain läppää, joka on tosi huono ja sit mä aina huudan ja se ärsyttää muakin. Ja sit niinku, koko ajan niinku, musta tuntuu, että mulla on vaan sellainen show päällä. Mm? Niin sit ihmiset sanoo mulle, että sä oot ihan sekaisin, sä oot ihan hullusta. Mä oon vaan silleen, what do you mean? Tietääks ne itekään, mitä hulluus edes tarkoittaa? En mä tiedä. Mun mielestä hulluus tarkoittaa just nimenomaan jotain niin kuin jonkinnäköistä sairautta, eikä sitä, että sä käyttäydyt jollain tietyllä tavalla. Siis se sanan merkitys on niin kuin laimentunut jotenkin tosi paljon verrattuna niin kuin menneisyyteen. Nykyään sä voit sanoa hullu kenestä vaan, eikä kukaan oikeastaan mieti oikeesti, että mitä ne sanoo silloin. Niin, totta. Jos vanhoina hyvinä aikoina sanottiin, että Pirkko Antin poika on hullu, niin silloin kaikki oli ihan Hullu. Raviolle! Niin. Mutta jos käyttäytyy yhtäänkään omalaatuisesti, niin kuin mä varmaan käyttäydyn sitten, niin sä oot niin hullu. Oh my god, sä oot sekaisin niin kuin rajoita. Onko sus koskaan tuntunut siltä, että sulla on niin kuin mielenterveyden kanssa jonkinlaista ongelmaa? Ehkä. Musta tuntuu, että mun persoona on vaan ehkä sellainen, että mulla puuttuu jotakin muumeen laaksosta, mutta siis ihan oikeesti, niin joo. Ja mulla on ihan oikeasti ollut tilanteita, missä mulla on hävinnyt todellisuuden taju, ajantaju, aistit mennyt ihan sekaisin. Ja se on johtunut yleensä stressistä, koulun tuomasta stressistä, ihmissuhteiden kariutumisesta tai harrastuksista. Ja mulla mä oon vaan niinku mennyt se omaan pieneen mestaan ja ollut vaan silleen, että hetkinen, että onks mä nyt niinku tässä vai onks mä jossain muualla? Että mitä tapahtuu? Mm. Koska mä oon ollut niin stressaantunut, mä aivoille ei ollut yhtään tilaa levätä, niin sitten vaan niin tulee oikosulku. Entä sulla? Mulle tuli mieleen just noista niinku erityisesti ihmisiin liittyvistä asioista, just joku läheisen kuolema tai vaikka parisuhteen päättyminen, niin ne on oikeasti tosi tosi vaikeita. No isoja asioita. Niin. Ja kyllä mullakin on ollut niinku muutaman kerran, että mä oon miettinyt, että niinku, voiko mulle tulla jotain mielenterveysongelmia tästä, koska se oikeasti vaan niinku tuntuu niin pahalta, kun menettää jonkun ihmisen, joka on sulle tärkeä. Niin kyllä siinä niinku oikeasti siinä saattaa alkaa kelaamaan, että niinku, pysyykö mulla kaikki kupit kaapissa. No niin. Mutta kyllä siitä niinku puhumalla oikeastaan selviää loppujen lopuksi aika usein. Ja joskus jopa silleen, että ei tarvi puhua kenellekään, että se vaan menee ohi. Niin, tästä. Ja sitten jos sieltä alkaa oikeasti tippua niitä kuppeja kaapista, niin sekään ei ole mikään maailmanloppu. Se ei ole mikään pysyvä tila. Et ihmisillä on helppoja aikoja, ihmisillä on vaikeita aikoja. Niin se kuuluu elämään. Niin. Tämä on tosi vaikea aihe. Niin kuin, no yleensäkin deepit hommat on vaikeet puhua ja saada jotain järkevää suusta ulos. Ja me ei voida puhua kenenkään puolesta. Mutta jos sus tuntuu, että sulla on nyt jotain meneillään täällä, niin älä pelkää puhua siitä. Jos sä pystyt puhumaan vanhemmille, me puhuu sun kavereille, koulukuraattorille, näitä niin kuin löytyy näitä ihmisiä, kenellä sä voit puhua tosi luottamuksellisesti. Oikeastaan kelle tahansa opettajallakin koulu voi mainita ihan niin kuin, vaikka se ei tietenkään ole niiden ammattitoimija sun psykologina, mutta ne voi viedä sitä asiaa eteenpäin sellaisille ihmisille, joilla on ammattitaitoa, ja sä et ehkä muuten pystyy sulle kontaktissa niihin. Tai sitten johonkin harrastuksen ohjaajaan tai valmentajaan sille voi sanoa. Ihmiset välittää. Se on niinku, se on loistavinta juttu, että ihmiset oikeasti kuuntelee. Niin. Että älä jää niinku yksin hullu, potentiaalisen hulluudesi kanssa.